Minä olen terveystieteiden maisteri ja fysioterapeutti Anu Reisenen ja työskentelen tutkijana Tampereen urheilulääkäriasemalla UKK-instituutissa. Minun väitöskirjani käsittelee lasten ja nuorten liikuntavammoja. Tutkin sekä liikuntavammojen yleisyyttä Suomessa että polvenhallintaa liikuntavammojen riskitekijänä nuorilla pallovideoilla. Polvenhallinnalla tarkoitetaan sitä, että kuinka hyvin polvi pysyy samassa linjassa nilkan ja lonkkanivelen kanssa liikuntasuorituksissa. Eli jos polvenhallinta on heikkoa, polvi lähtee painumaan sisäänpäin liikuntasuorituksen aikana. Ja näissä minun väitöskirjani kuuluvissa tutkimuksissa polvenhallintaa tutkittiin yhden jalan kyykkytestillä. Liikuntavammat ovat erittäin yleisiä. Väitöskirjassani havaittiin, että joka kolmas suomalainen 12-18-vuotias oli loukkaantunut liikunnan parissa vähintään kerran edellisen vuoden aikana. Osallistujamäärään suhteutettuna liikuntavammoja sattui enemmän urheiluseurassa verrattuna muuhun vapaa-ajan liikuntaan ja koulussa liikkumiseen. Lisäksi havaittiin, että nuorilla palloilijoilla, keskimäärin 16-vuotiailla, heikko polvenhallinta oli yhteydessä kohonneeseen liikuntavammariskiin. Mutta sama yhteyttä ei havaittu nuoremmilla, alle 14-vuotiailla jalkapallon pelaajilla. Liikuntavammojen ehkäisemiseen täytyy panostaa, erityisesti urheiluseuraliikunnassa. Nuoren urheilijan kannattaa panostaa polvenhallintaan jo ennen kuin siitä tulee riskitekijä, eli ennen nopean kasvun vaihetta. Kaikkiin riskitekijöihin ei voida vaikuttaa, mutta polvenhallintaan voi.